Hollolan seurakunta on paljon enemmän kuin yksittäinen seurakunta. Se on osa Mikkelin hiippakuntaa, se on osa Suomen evankelis-luterilaista kirkkoa, mutta se on myös osa maailmanlaajaa Kristuksen kirkkoa ja Jumalan valtakuntaa. Siksi on todella hienoa ja tärkeää se, että tässä näin laajassa kokonaisuudessa Hollolan seurakunta muistaa jatkuvasti perustehtävänsä julistaa pelastavaa evankeliumia Jeesuksesta Kristuksesta. Se on kaikista tärkeintä ja se tuntuu hyvältä, että se tässä seurakunnassa tiedetään ja ymmärretään. Visio taitaa tarkoittaa suunnilleen sitä, että tällaisia me halutaan olla tai tällaiseksi me halutaan kehittyä. Ja siinä ensimmäisenä tulee esille tuo rukouksen ulottuvuus. Se on tietysti luovuttamattoman tärkeää seurakunnalle. Se on niin kuin vähän sitä uskovien äidinkieltä. Se on se tapa, millä Jumalan kanssa kommunikoidaan. Halutaan olla rukoilevia. Sitten tuossa rohkeus on asia, joka liittyy toivon ulottuvuuteen. Ja me voidaan olla rohkeita kaikkien maailman haasteidenkin ja pelottavia asioiden edessä, niin me saadaan olla rohkeita, koska meillä on tulevaisuus ja toivo, näin Raamattu meille lupaa. Vastuullisuudessa mä toivoisin, että me ollaan tulevaisuudessa vielä enemmän jotenkin niin kuin suorastaan edelläkulkijoita, että me otettaisiin huomioon vastuullisuus esimerkiksi suhteessa luomakuntaan niin kaikissa meidän ratkaisuissa. Sitten tuossa meidän visiossa on vielä tuommoinen näkemys, että me toivottaisiin, että me pystyttäisiin antaa mielekkäitä tehtäviä kaikille. Ja siinä me varmasti täytyy kehittyä, mutta sellaisen seurakunnan mä tosiaan haluaisin nähdä, missä ihmiset sais palvella Jumalaa ja lähimmäisiään omilla lahjoillaan. Sellainen visio meille. Hollolan seurakunta on ollut tosi iso osa mun ja mun lasten elämää useamman vuoden ajan. Että silloin kun musta tuli äiti, niin mä olin ehkä ajoittain vähän yksinäinen, mutta sitten seurakunnan kerhojen kautta niin mä löysin yhteisön, mihin kuulua. Ja me käytiin lasten kanssa tosi paljon perhekerhossa ja lisäksi sitten leireillä ja retkillä seurakunnan kautta. Ja Hollolan seurakunnan diakoniatyö on myös auttanut paljon, koska on tarjonnut mulle keskusteluapua vaikeissa elämäntilanteissa. No minulle Hollolan strateginen linjaus kuulostaa nyt siltä, että me ollaan näiden kirkon perusasioiden äärellä, niiden asioiden äärellä, mitä Jeesus on käskenyt meidän tehdä. Eli me julistamme Jumalan sanaa, me jaamme sakramentteja, eli kastamme ja on pyhä ehtoollinen. Ja sitten kolmanneksi seurakunnassamme toteutamme lähimmäisen rakkautta. Että nämä 3 asiaa tässä linjauksessa tulee esille. Me olemme aloittelemassa Toivonmäellä täällä Kuhmoisten kirkonkylällä miesten kotailtaa. Pari kuukautta sitten oli kotailtojen 15-vuotisjuhla kotailta ja siellä oli vierailijana gospelmuusikko Pekka Simojoki. Meillä on ollut näitä noin 180 eri kertaa. Halusin järjestää miehille jotain sellaista toimintaa, joka saa miehet liikkeelle ja heti ensimmäisessä kotaillassa oli toistakymmentä miestä ja joka kerta osallistujamäärä kasvoi. Siirryimme kodasta toiseen ja lopulta emme enää mahtuneet kotiin ja siirryimme koteihin, isoihin maalaistaloihin ja seurojen taloihin pitämään kotailtoja. Kotailtakutsuja on jaettu eri kylillä ja siinä on ollut eri miehiä avustamassa tässä toiminnassa. Eli tässä on paljon vapaaehtoisia mukana tässä toiminnassa. Osallistujia on ollut enimmillään 111 ja useita kymmeniä on yleensä täällä kotailloissa mukana. Niin, Hollolan seurakunnan ovista
pidämme niitä auki valintamme mukaan ja keksimme ja kehitämme kaikille seurakuntalaisille jotain tekemistä, tärkeitä rooleja. Se on meillä tulevaisuuden menestyksen edellytystä. Tulet mukaan toimintaamme ja huomaat, että nämä ovat auki. Milloin sä oot viimeksi pysähtynyt kuulemaan, mitä Jumalalla on sanottavaa sulle? Tai mitä sä haluaisit sanoa Jumalalle? Mun mielestä tässä yhteiskunnassa, keskellä sosiaalista mediaa, uutisvirtaa, Spotify-listoja ja kaikkea muuta mahdollista älämölöä, me tarvitaan hiljentymistä. Me seurakuntana halutaan olla luomassa mahdollisuuksia hiljentymiseen, rukouksen ja Raamatun äärelle. Tässä maailmantilanteessa koko maailma tarvitsee rukousta rauhan ja rakkauden puolesta, viisaita sanoja ja Jumalan äänen kuulemista. Me seurakuntana halutaan mahdollistaa yhteiset hetket rukoukselle ja Raamatulle, mutta toki me myös halutaan kannustaa itsenäiseen hengelliseen elämään. Matteuksen evankeliumissa sanotaan: pyytäkää, niin teille annetaan. Etsikää, niin te löydätte. Kolkuttakaa, niin teille avataan. Sillä jokainen pyytävä saa, ja jokainen etsijä löytää, ja jokaiselle, joka kolkuttaa, avataan. Hollolan kirkko kertoo meille kristikunnan historiaa 2000 vuoden ajalta. Ja meille hollolalaisille, suomalaisille yleensä, se kertoo historiaa 5 vuosisadan ajalta. Kirkkohistoriaa, poliittista historiaa, taloushistoriaa, taidehistoriaa, henkilöhistoriaa ja tapahistoriaa ja niin edelleen. Tämä ei ole kuitenkaan museo, vaan tämä kirkko on oleellinen osa Hollolan seurakunnan toimintaa. Ja tämän kirkon ovet ovat aina auki, niin tämän hetken kuin tulevien vuosisatojen tarpeita varten. Tämä kirkko on todellinen aarre, ja vastuu sen hoitamisesta on meidän kaikkien hollolalaisten ja suomalaisten. Jotta pysymme seurakuntalaisten mukana, meidän täytyy uudistua ja kehittää toimintaa. Sehän on aika hauskaa lähteä kohti uusia seikkailuja ja miettiä, miten asioita voisi tehdä eri tavalla. Siinä samalla kun keksimme uutta, meidän pitää myös luopua jostakin vanhasta. Se voi olla vaikeaa ja aiheuttaa meissä ikäviä tunteita, mutta on pakko luopua, että tilalle voi tulla jotain uutta. Hollolan seurakunnan tarkoituksena on tulla sinne, missä ihmiset normaalistikin liikkuu. Me olemme luoneet mahdollisuuksia matalan kynnyksen toiminnalle siten, että aurinkokulma on meillä Kärkölässä, Järvelässä, Ystävänkulma on Hämeenkoskella, Missionkamari on Hollolassa, Padasjoelle on avattu vuosi sitten olohuone ja me kokoonnutaan täällä Kuhmolassa kahville joka toinen tiistai. Eli me tahdomme mennä sinne, missä ihmiset on, jotta ihmiset tulevat meidän tapaamisiimme rohkeasti mukaan ilman, että ei tarvitse olla mitään toimitusta tai ei tarvitse mennä kirkkoon messuun, vaan me olemme siellä, missä ihmisetkin luontaisesti liikkuvat, luomme mahdollisuuksia kohdata muita seurakuntalaisia ja kutsumme samalla myöskin heitä mukaan meidän seurakunnan toimintaamme. Meillä on paljon vapaaehtoistoimintaa siten, että sinne pääsee aina myöskin mukaan. Ja toivon lämpimästi, että jokainen seurakuntalainen löytäisi sen oman paikkansa meidän isossa Hollolan seurakunnassa, ihan vaikka täällä paikallisesti sitten toimien. Ja tämä on meidän koko seurakunnan yleinen tahtotila, että ollaan siellä, missä ihmiset luontaisesti liikkuu. Jotta seurakunta pystyy monipuolisesti ja avoimesti viestimään arvoja ja toiminnasta, niin täytyy pysyä nykyaikana mukana ajan trendeissä. Sitä varten tarvitaan tietokoneita ja Facebookia, jotta voidaan viestiä siellä, missä seurakuntalaiset on. Esimerkiksi korona-aikana
aloitettiin nämä striimatut jumalanpalvelukset, joita ollaan jatkettukin nyt joka sunnuntai jostain monesta seurakuntamme kirkosta, mikä on hyvä. Jotta perinteitä ei unohdeta ja kirkon viesti kuuluu, niin täytyy pysyä nykyajassa mukana. Yksi konkreettinen esimerkki, miten seurakunta kantaa vastuuta luomakunnasta, on kirkon ympäristödiplomi. Kirkon ympäristödiplomi tarjoaa käytännön työkaluja ympäristötyöhön niin seurakunnan työntekijöille, luottamushenkilöille, kuten seurakuntalaisillekin. Seurakunnalle on laadittu ympäristöohjelma, johon on asetettu konkreettisia tavoitteita esimerkiksi jätehuoltoon ja energian käyttöön, ja niitä tavoitteiden toteutumista seurataan. Vastuullisesti toimimalla voimme näyttää esimerkkiä muille. Padasjoen kunnalle seurakunta on tärkeä yhteistyökumppani. Meillä on yhteinen tavoite saada meidän kuntalaisten seurakuntalaiset voimaan hyvin, tuoda heidän elämänsä niitä palveluita, mitä he elämän varrella tarvitsevat. Tavoite on yhteinen ja tärkeää tehdä yhdessä töitä. Hollolan seurakunta on vuosikymmenten ajan ollut vakavarainen seurakunta, jonka taloutta ja hallintoa on hoidettu ennakoiden ja vastuullisesti sujuvassa yhteistyössä viranhaltijoiden ja luottamushenkilöiden toimesta. Seurakunta on kyennyt reagoimaan riittävän ketterästi toimintaympäristön muutoksiin ja vakaa taloustilanne on mahdollistanut monipuolisen seurakuntatoiminnan toteuttamisen koko laajalla seurakunnan alueella. Ja näin me haluamme toimia myös tulevaisuudessa. Meillä on laaja joukko antamassa aikaa ja osaamista seurakuntatyön hyväksi. Hollolan seurakuntatyötä toteuttavat kukin omalla vastuualueellaan seurakunnan työntekijät, luottamushenkilöt ja meidän lukuiset vapaaehtoiset toimijat. Ilman teidän kaikkien työpanosta seurakunta ei voisi toimia näin monipuolisesti kuin se nykyisin toimii. Yhteisesti sovitut pelisäännöt ja muun muassa hyvään käytökseen sitoutumisen toimintaohjeet koskevat meitä kaikkia ja tekevät yhteisöstämme paikan, jossa jokaisen on hyvä olla ja löytää oma paikkansa tehdä omaa työtään. Muokkaamme ja kehitämme käytänteitä ja huomioimme ne muun muassa perehdyttämisessä. Organisaation jatkuva kehittäminen on totta kai tosi tärkeä asia. Ja mä ajattelen, että me ollaan kaikki siitä yhdessä vastuussa. Kun me kaikki sitoudutaan yhteisiin pelisääntöihin ja halutaan kehittää meidän organisaatioon, niin mä uskon, että silloin meillä on semmoinen seurakunta, mikä on erinomaisen hyvä työpaikka, tai ainakin todella lähellä sitä. Me nohalaiset haluaisimme seurakunnassa kaikille avoimemman paikan, jonne kuka vaan voisi tulla useammin. Esimerkiksi seurakunnassa voisi olla vastaanottopiste, joka olisi avoinna päivittäin. Ajatuksena olisi myös kysellä kaiken ikäisiltä toiveita ja ideoita, mitä seurakunnan toiminta voisi olla. Ja kyselyitä toteutettaisiin kaikkialla seurakunnan alueella aktiivisesti. Seurakunta olisi aktiivinen sosiaalisessa mediassa ja näkyisi arjessa kadulla mainoksina. Seurakunnalla olisi seurakuntakahviloita. Seksuaalivähemmistöille, joilla on pitkä historia kirkon syrjinnässä, voitaisiin taata, että he saavat tulla kirkkoon ja seurakuntaan omina itsenään, pelkäämättä muiden mielipiteitä ja syrjintää. Myös muista etnisistä taustoista tuleville mahdollisuus saapua kristilliseen kirkkoon turvallisin mielin. Seurakunta toimisi mahdollistajana kenelle tahansa järjestämällä retkiä, matkoja ja reissuja.